Mulla ei ollut alun perin tarkoituksena tehdä tätä myös tästä Nintendon Treehouse-tapahtumasta, koska tää on niinku erilainen, tää ei oo niinku presskonferenssi niinku noilla muilla sellainen. Tää on tää periaatteessa, kun tää keskittyy pelkästään Zeldaan ja Pokemon Sunen ja Mooniin. Ja tää jos sellainen niinku noilla muilla oli, niin mä oon silleen, aha, mitä tässä nyt voi tehdä, kun niinku... Jos tää kestää joku tyyli puolitoista tuntia vaikka, tai tunnin tai jotain, niin... Se on kahdesta pelistä. Niinku et... mitä mä saan sitten sellaisen videon, mutta ehkä mä vaan leikkaan ne täältä, jos täällä löytyy jotain mielenkiintoista. Tällä kun mä nyt kuitenkin katon tän näin. Mä muutenkin siis, mä oon myöhässä nyt, koska mulla oli treenit, mä en päässyt tähän niinku alkuun. Ja mä olin silleen, ihan samaan taisin mennä loppuun asti, kävin nyt suihkussa. Ja nyt tää on niinku loppunut toi jo. Et nyt mä pystyn kattoo tän jälkikäteen ihan kokonaan. Tämän näin. Niin, laitan tosta toi kuvaus päälle ja sit... Jos tulee jotain, niin mä voin tehdä tästä sen videon ja laitan joku muutamat kiinnostavat jutut siihen videolle ja silleen. Ja sit tää voi olla vähän lyhyempi, antaa olla näin. Mut kuitenkin, ei pidä vähätellä tätä Nintendo-juttua, koska se Pokemon Sun ja Moon näyttää todella hyvältä. Ja erityisesti Zelda. Ikävä kyllä, että mä oon nähnyt sen Zeldan trailerin jo. Siitä tuli se uusin traileri, kun mä en ajatellut siis tehdä tätä alun perin edes, niin kun mä tulin treeneistä. Tai siis heti kun treenit loppui, niin mä katsoin puhelimella, siinä oli jo ilmoitus sille, että joo, Zelda, tää uusi traileri, niin totta kai mä katsoin sen, kun en mä nyt pystynyt odottaa yhtään. Mut joo, eiköhän laita päälle. Oh joo, tää traileri, tää on se, minkä mä oon nähnyt, mut toki mä voin näyttää, että tää on ihan sairaan hienon näköinen traileri. Mä katsoin tän, mä olin vaan hiljaa, mä vaan katsoin silleen, että... Siis, tää näyttää ihan tajuttoman hyvältä, katsoin tolleen noin. Tää näyttää niinku oikeesti siltä, että Wind Waker HD, moikka, sä et ole enää mun suosikkipeli ikinä. Vaan tää tulee niinku ihan varmasti olemaan mun suosikkipeli ikinä. Jos ette tiedä, Zelda on ihan niinku semi ylivoimaisesti mun suosikkipelisarja ikinä. Kingdom Hearts tulee aika lähelle, mut muuten sitten... Se on ihan, se on vaan niinku niin täydellinen, se on just sellainen niinku mulle räätälöity pelisarja. Mä niin rakastan niitä pelejä. Niin täällä, kattokaa nyt tota, please, toi on ihan hullun hyvän näkönen. Oikeesti, huhhuh. Open your eyes. Open your eyes. Ja tää on noita hajonneita tollasia, mitä tässä niinku oli se, niissä aikaisemmissa trailereissa, missä se on se yksi joku vastustaja tollanen. Wake up, Link. Wake up, Link. Ja tää musiikki on vielä niin mahtava tässä näin. Oikeesti. Kattokaa, kun tää on ihan sairaan iso maailma, ei missään Zeldassa oo, niinku vaikka, no okei, Twilight Princesskin oli törkeen iso maa. Mut se vaikutti autiolta. Ja tässä on muuten tälleen, että tossa ilmeisesti saa niinku mennä millä tahansa muullakin hevosella. Ja Epona on varmaan vaan niinku viimeinen hevonen, sit kun sä saat sen, niin sit se on se sun Epona ja sinä oot sen mestarit täällä. Ja tässä pystyy kiipeen kaikkiin puihin ja kaikkiin kiville, ja tässä pystyy niinku kiipeleen tälleen, kattokaa nyt tätä! Tää niinku muokkaa Zelda ihan täysin, mutta mä uskon, että tää muokkaa se vaan niinku paremmaksi, niinku lisää. Niin todennäköisesti poista sitä, mikä teki Zeldasta aikaisemminkin ihan törkeen hyvän. Vaan ne lisää elementtejä jostain muista. Ja tekee sit niinku erilaisen, mutta niinku vielä Zeldalta tuntua. Ja se on mahtavaa, eikä silleen, että ne kierrättää sitä samaa peliä uudestaan ja uudestaan. Niinku... Just perinteiset Call of Duty ja Battlefield tekee sitä. Kattokaa nyt tätä oikeesti. Tää on niinku niin sellainen... Tää on niin Zelda oikeesti. Oi että. Oi että. Ja täällä on siis katoa näitä maisemikin. Tää maa on ihan sairaan iso. Siis Twilight Princess oli kans tosi iso tällä avoin maailma, se missä sai seikkailla. Mut se tuntui tosi autiolta, kun siellä ei ollu oikeastaan mitään. Täällä on kaikkea, täällä on isoja puita, täällä on just niin tällaisia isoja linnutuksia, jotain kivimuureja, täällä on niinku paljon kaikkea täällä maailmassa. Ja tää on ihan sairaan iso. Kattokaa nyt, täällä on niinku tällaisia niinku, täällä on lumisia vuoria, täällä on toisessa päässä nyt tosi aurinkoisia ja aavikoita ja kaikkia vastaavia, täällä on niinku kaikkia tuolta väliltä. Ja tää maa on joku 10 kertaa isompi kuin jotkut niinku aikaisemmat Zelda-pelit. Kyllä kiitos. Kyllä kiitos oikeesti. Tää musiikkikin on niin hämmästyttävä hyvä. Ja tää Master Swordi, tää kohta. Jokas meikin Zelda-pelissä on sellainen, että se näyttää kuvaa Master Swordia. Tässä niinku on hienoja tosi taustakuvia tehty paljon aina. Tää kohta on aina tulee sellainen voimakas fiilis tästä näin. The Legend of Zelda. Breath of the Wind. Wild. Joo, Wind. Niin. Mä tiesin mikä tää on. Breath of the Wild. Mä tiesin tän peliä, koska mä näin tän trailerin siinä jos jo. Mut tää näyttää ihan käsittämättömän hyvältä. Mä katson tää vaikka 10 kertaa uudestaan. Niin mä tein sen Kingdom Hearts 2.8 trailerin kikkaa, että toi ei oo kyllä viimeinen kerta, kun mä tuun kattoon ton. The Legend of Zelda, Breath of the Wild. And not only is this new world vast, but it feels alive. It teems with adventure. Tota mä just sanoinkin, tolta se vaikuttaa. Foxu.
Poksumonsteri. And heard there are two new core Pokemon titles on the way on November 18th. Folks watching, if you sit tight, we're actually gonna get that queued up for you, so you can take a look. Noni, traileri tästäkin. Kyllä kiitos hei. Tää näyttää tää peli vaan kans ihan sairaan hyvältä niinku 3DSn Pokemon peliksi, niin en mä usko, että se on Pokemon oikeesti. Silloin jos olisitte kysynyt multa niinku 10 vuotta sitten, kun mä pelasin ensimmäisiä mun Pokemon pelejä, niinku Emerald oli mun eka peli, mitä mä pelasin. En mä todellakaan olis uskonut, että tää Pokemon muuttuu tällaiseksi oikeesti, niinku, että tää on käsikonsoleilla vielä. Joo, nää on vaan nähty nää jutskat jo. Nää mitä tää nyt näyttää tässä, nää näytetään uutta videota hei. Welcome to the Alola region. Joo, olisiko tässä jotain nääkin on näytty kaikki jo. Tai itse asiassa tää sama traileri näytettiin joskus aikaisemminkin jo, mä taisin nähdä sen mun mielestä. Mä en oo kyllä ihan varma, että joo, kyllä se oli tää ihan sama traileri. Katsotaan sitten jotain uuttakin on hei. Joo, toi on nähty jo. Sääli, mä sanoin jotain uutta. Tää näyttää oikeesti tosi mukavalta ja tosi miellyttävältä. Mä skippaan tässä oikeesti varmaan suurimman osan, kun nää juttelee, niin en mä oikein sieltä varmaan ota mitään. Jos haluatte nähdä nää, niin teidän pitää itse katsoa tää. Toi kävelee kyllä vaan tolleen, okei. Jee, mä oon kyllä mä tiedän, toi joku 10-vuotias nää, kun nää aloittaa nää pelit. Mut oikein, toi kävelee kyllä tolleen, tittini, mä oon joku pikkupoika, vähän niinku tiettäkö. Roo tykkänen, no niin. No niin, Poplio, my man. Mä tykkään itse tossa Poplios. Mä en tajus, siis mä haluan valita ton Poplio vaan sen takia, että tota Poplio ei niinku kaikki rupes vihaan sitä silloin, kun se ekaa kertaa julkistettiin. Niin, miksi tämän sulonen toi oli jo? Miksi teidän pitää kiusaa tuota Poplioa? Ei se oo tehnyt mitään pahaa teille. Voisin sen takia vaan valita Poplion kyllä. Ja muutenkin se on kiva. Vesistarterit on ollut mullakin yleensä aina se, että millä mä oon mennyt. Niin noissa taustustakin muuten pitäisi sanoa varmaan sen verran, että nää taustat on aika hienot. Siis näyttää nyt siltä, että tää on niinku ois näyttää vähän tuolta maastolta, että missä noin voisi tapella jopa. Mut mä en tiedä, kun se ottaa vaan sille, että täällä on vaan muutama tällainen taistelutausta, että missä nää taistelee. Et joo, kai aina kun sä oot pihalla tuollaisessa lyhyessä ruohikossa, niin se on tolla. Niin jos sä oot pidemmässä ruohikossa, se on vähän erilainen. Jos sä oot luolassa, se on vähän erilainen. Mutta siis niinku, et niitä pitäis olla oikeesti niinku jokaisella tiellä suurin piirtein erilainen tausta tolle taistelulle. Mä tiedän, että se on vähän ehkä liikaakin pyydetty, mutta se olisi vaan niin siistiä. Ne on varmaan joku 3 minuuttia ollut silleen, ne ei ole tehnyt vielä mitään, vaan ne on esitellyt tässä näin ja jutellut, että joo, tää näyttää nyt vähän erilaiselta, se tällaista huomataan, että se näyttää vähän erilaiselta kuin aikaisemmin. Mut toi alanäyttö näyttää ihan sairaan hyvältä. Mä en oo kyllä, niinku aikaisemmissa Pokemon-peleissä ei ollut läheskään noin hienon näköistä tota alanäyttöä niinku tappeluissa. Ja sit on hieno, kun tässä pystyy kattoo tota, että mitä noi iskut on ja paljon niissä on kaikki BB:tä ja kaikki tällaisia yksityiskohtia ja sitten kesken ton matsin. Oh, siin voi kattoo siis tolleen! Joo, et Attack on -1:llä! Vähänkö on hyvä! Vähänkö hullu, kun aikaisemmin piti muistaa aina ulkoa, että onko se joku +3 vai +2 tai jotain. Tässä vaan voi kattoo sen tosta, vähänkö on hyvä lisäys! Toi alanäyttö on ihan sairaan hyvä tässä pelissä oikeesti, sano sen verran. Mä oon aika sullonen, kun noi Attack ja HP ja kaikki defense, ne on kaikki eri värille. Tää oli kyllä aika sullosen näköinen kieltämättä. Ja tääkin on ihan sairaan hieno tausta kyllä. Tää niinku, tän takia mä tykkään Nintendosta, kun niillä on paljon niinku yksityiskohtiin kiinnitetty huomioita. Ja se saa tehty näistä peleistä tosi usein tosi mahtavaa. Mitä tää? Mä katsoin puhelinta vaan hetken aikaa, kun tässä ei oo tapahtunut oikein mitään, mut Siis kuuluu mikä toi on? Toi on se alkuperäinen, että kun jokaisessa pelissä on sellainen niinku alku tollainen normaal tyypin Pokemon, mikä on niinku vähän heikko, että sitä arvoin kukaan yleensä käyttää. Niinku esimerkiksi on joku Linone kolmosgenissä ja kakkosgenissä on Sentretti ja vihtosgenissä on Batrat, nelosgenissä on Bidoofs, normaal tyypin Pokemon, kyllä te tiedätte niinku, että sellainen löytyy jokaisesta pelistä, niin toi on varmaan justiin se. Sitten vielä puuttuu se lintu. Semi-OK. Ensimmäisen puskien Pokemon tästä näin. Sit näkee nekin senkin vielä tässä pelissä. Toi näyttää ihanalta. Pokemon-peliksi ihan hämmästyttävän hyvältä oikeesti. Tuollaiset taustat, tässä on ihanan kirkkaan Nintendo-värit oikeesti. Tää on niinku justiin sellainen, mitä mä oon kaivannut. Kyllä. Tai en mä nyt Pokemonia mitenkään erityisemmin oo enää kaivannut. Se on ihan kiva pelisarja, mutta ei se oo enää mikään ihan ykkössuosikki kuitenkaan. Mut tää näyttää kyllä tosi mukavalta peliltä. Tos muuten tajuu heti, että onko se haastaja tolla varjolla.
ajoa kuin Pokemon Trainer. Catherfi, no niin okei, taas puhelimella heitä. Itse asiassa on eri taustat, jes! Mä jos puhuin niistä taustasta, tää on eri tausta. Tää on niinku eri roota, tää on viereinen roota, niin täällä on ainakin eri taustat. Mutta mä tiedän, se voi olla kyllä silleen, että Trainer Battles on eri taustat kuin mitä Puska noissa bänteissä. Mutta tästä uskon, että tässä on oikeesti paljon noita taustoja silleen, että jos silleen, että jokainen tappelu tapahtuu samalla taustalla. Tää on mahtavaa, jes! Joku uusi boksu! Tää on se lintu, tää on se lintu. Kaikissa aina näin Pokemon-pelien alussa on se lintu. Tää on just se tän 7-generaation lintu. Pikepek. Pikepek on ihan outo nimi, mutta tää näyttää ihan Talonflame. Tää on niinku Talonflame 2, tai siis se mikä se alin. Fletchling. Fletchinder Talonflame, joo. Fletchlingin siltä niinku Fletchinder 2.0. Tää on oikeesti, kun tää näyttäis tuli ilmalinnulta, just niinku se viime generaatioskin. Mä onko nähty, kun tässä on siisti areena, että siellä on porukkaa kattomas silleen. Tulee vähän sellanen niinku parempi fiilis, että oikeesti siellä on jotain, eikä silleen vaan, niinku jossain metikassa taistella jotain random pikkukersää vastaan ja tuho se joku 6-0. Se on silleen, ei, miten mä pystyn häviämään? Se perinteinen Pokemon pelitappelu. Mutta täällä on oikeesti niinku porukka niinku kiinnostunut sitä, että joo, täällä on joku isompi tappelu. Et tiedättekö, se tuntuu kivalta, jos voi osallistua jonkin kunnan turnaukseen, täällä on oikeesti yleisöäkin silleen. Uuu, Battle Royale, jee! Yeah! Siis niinku online pystyy toisiaan vastaan pelaa, eikä oo sellainen tylsää online, että sun pitää olla joku kaveri vai aina ja sit. Vai mitä, onks sä silleen, että kaikkien pitää olla kavereita tai jotain? Mä olisin vaan tietää, että pystytkö pelaa randomilla, niinku randomeiden kanssa, eikä siitä, että sä joudut pelaa pelkästään kavereiden kanssa, kun ei niinku helposti saa kavereita pelaamaan sunkaan niinku jotain 3 kaveria sua samaan aikaan. Jos ei se on niin monta kaveria, jolla on tää peli. Pitää saada tapettua itse mahdollisimman monta Pokemonia ja pitää olla itsellä mahdollisimman monta tyyppiä hengissä. Tässä voisi olla kiinnostavia oikeesti noita niinku YouTube-videoita, siis multa ei tule. Mulla ei ole mitään Capture Card 3DS, enkä mä oo kyllä hommaamassakaan, ei maksaa ihan liikaa. Mutta noin tässä niinku joltain Pokemon-tubailta saattaa olla tosi läppiä videoita, kun ne menee 4 pelaajan kanssa tänne näin riehumaan. Kun aikaisemmin on ollut niitä free for alleja tälleen, mutta tää on vähän niinku sama, mutta tää on niinku oikein virallinen pelimuoto siinä pelissä. Nyt vaihtuisko Zeldaa? Tässä on nyt puhuttu joku puoli tuntia varmaan tästä pelistä ainakin. Nice! Yes, nyt lähtee pelaan. Alright, ihan virallista gameplaytä. Mä oon hirveen valkoinen, kun tuo lamppu osoittaa, niin tehän näin, niin nyt mä en oo enää niin valkoinen. Open your eyes. Open your eyes. Open your eyes. Avaan silmäni koko ajan. Wake up, Link. Wake up, Link. Mistä on kyse? Miksi Link on ilman paitaa? Sitä muuten huutti aluksi, että toi Linkolle sellainen, että se voisi olla tyttö tai poika riippuen niinku kumma itse haluaa pelata, kun se on vähän tollanen Linkko muutenkin vähän tollanen, että se näyttää vähän tytöltä ja vähän pojalta. Mut ei toi kyllä ole tyttö, koska tuolla on ilman paitaa tossa, niin ei se voi olla niinku tyttö. Mut mä mietin, mikä tää on, mitä tää nyt on? This is a very mysterious place out Nimesan. I've talked about breaking the conventions with Zelda. Mä mietin, että minkä tää vaan liittyy tohon niinku mikä aikajanalle tää menee, että minkä pelin jälkeen mitä peliä ennen tää on. Se mua kiinnostaa tällä hetkellä. Ja tää muuten pelaa tällä hetkellä viihulla, mä vasta tajusin, että totta tänne tuli näyttää viihullakin tällaiselta näin hyvältä. Näet just sellaiset, että tää on Link ollut täällä niinku unessa joku monta vuotta. Old shirt. Toi on tässä voi niinku itse saada eri paitoja ja tällaisia. Link. You are the light. Our light. That must shine upon Hyrule once again. Joo, tää on joku toisen pelin linkki. Onks tää Skyward Swordin linkki oikeesti? Tää näyttää niinku Skyward Swordin. Tossa on toi sama sprinttimittari, mikä oli Skyward Swordissa, mistä kaikki ei oikeastaan tykänny. Mut itellä ei ollut suurempia ongelmia sen kanssa, et en valita.
Let's go! Toi näyttää ihan sairaan hienolta! Toivottavasti tää on niinku alku. Toivottavasti tää on just niinku tän pelin alku. Että ei aluksi ei kerro mitään, se selvii tän pelin aikana. Just niinku mitä Wind Waker teki, että se alkaa ihan pienessä yksinkertaisesta tarinasta. Mut sit se niinku laajenee tässä pelin aikana ja tälleen. Tai siinä se oli ehkä silleen, että se niinku tarina silleen, että se kuitenkin oli tiedossa mitä pitää tehdä, mutta se suurenee se tarina ja tälleen. Mut tässä näin niinku enemmän, saisi olla tosi paljon kysymyksiä alussa ja peli vastaa niissä pelin aikana. Tässä on kans ihan sairasti tällaisia mitä voi kerätä ja tälleen. Että pystyisi kiipeämään nyt niinku kaikkia näitä kallioita ja kaikkia vastaaviakin, mut siinä kuuluu tää sprinttimittari ja sitä varten toi sprinttimittari on varmaan tässä näin. Koska niin se oli Skyward Swordissakin, että ei pysty niinku ihan mitä tahansa tekemään ja tälleen. Ja siinä on niinku rajoitukset, että tää on haastava tää peli ja tälleen, ettei kaikki kiipeilykatki oo ihan jisee tälleen. Ja silleen, että sä et pysty kiipeämään perään, jos tulosta jotain. Ja toi näyttää tosi paljon isommalta toi sprinttimittari jutska, tai en mä tiedä onko se sprinttimittari, mutta ainakin noi kiipeilyt ja tällaista, niin se kuluttaa ton mittaria. Ja se näyttää paljon isommalta kuin mitä se oli esimerkiksi Skyward Swordissa, ja siinä mä ymmärrän kun toiset valitti siitä, kun se oli niin, se loppui tosi nopeasti, ja oli se vähän silleen ankea, mutta ei itellä ainakaan ollut isoja ongelmia sen kanssa. Toni siitä, kun tossa voi niinku kiviä laittaa vieriin. Tuo on niinku ihan ennenkulmatonta sellaista, se on niinku vieri silleen realistisesti, eikä silleen silloin kun sä laitat sen vierin, niin se vieri niinku jotain ennakolta tunnistettua rataa tolle, et joo nyt se liikkuu tähän näin ja siitä tulee sellainen cutscene kohta niinku. Aa, toi on niinku kartta toi Seeker Slate, nice. The extent of the E3 demo that we're showing, this is a high plateau in the center of Hyrule. We'll give you just a sneak peek of Joo, mitä? I think you'll get to see a better look at the scale of the world Joo, mitä? Holy shit! Tää on liikkunut vaan kuinka paljon siitä spawn, tai siitä niinku spawnilta, siitä mistä se alun perin lähti. Se oli ihan sen vieressä vieläkin. Tämä mappi on sairaan iso, tai siis niinku, kyllä nyt on paljon isompia mappeja nähty aikaisemminkin, mut ei todellakaan Zelda-peleissä. He's kind of mysterious looking. And in the first of the series, I think you met a guy like this. He says this is the Great Plateau, and he describes it as the birthplace of the Kingdom of Hyrule. Nice. Tää on just siis tässä puhuttiin, että tää on saanut vaikutteita niinku läntisistä RPG-peleistä. Niin mä huomaan tän, kun se tässä on silleen, että saa valita mitä kysyy ja tälleen. Aikaisemmin se oli silleen, että jos sä juttelit jollekin, niin se kertoo sen valmiiksi suunnitellun jutska. Ja sä et saanut niinku vaikuttaa siihen, mitä se puhuu sulle käytännössä. Sä saat vaan valita. Oh, tossa on sieltä kaikki pensaikkoja palaa vai? Tää on niin kummallista, kun tässä voi niinku oikeesti hajottaa ympäristöön. Siellä on aina ollut ne vanhat sellaset staattiset ympäristöt, sä et voi tehdä niinku niille mitään virallista. Mutta sä saat niinku ite muokkaa tätä ympäristöä, sit tätä puolet pensaikosta palaa, hakkaa puolet puista ja tälleen, teet ite mitä haluat, vähänkö siistiä? Oh, tää on korokki! I've always been a big fan of the Koroks. Korokki! Tää on niinku Wind Wakerista! Mutta on mielenkiintoista, kun tää on ihan täysin open world ja sitten tästä on tällaisia, tästä löytää tän tavaroita ja voi löytyä parempia miekkoja tälleen. Että jos tulee vastustajia, mä voin nappaa niiltä tyyli aseita jotain vastaavaa ja siltä tää vaikuttaisi nyt. No niin huomasin, ne otti aseita, tää on niinku Wind Wakerin noita, niinku Wind Wakerissa oli kans sama, että jos niitä vastustajia löi, niin ne saattoi tiputtaa niiden aseet ja tälleen. Sitten ne vastustajan aseet pystyy noukkiin sitä maasta. Niin tää taitaa olla vähän samalla tavalla. Tuli vähän aito muuten toi kaatuminen tossa äsken, nyt vasta tajusin jälkeen. Mä tiedätkö, mitä se linsa tolle olisi toisen päähän tolleen? Ei nyt silleen, että se jostain kepilyönnissä ehkä lentäisi noin paljon, mutta silleen niinku hienosti lensi kyllä. No, nice, mahtavaa. Ja toi sama backflippi, vanhan kunnon backflippi. Ai että enää sivuttaisi ympäri. Joo, tää on niinku Zeldan tää vanha kunnon Zeldan combatti niinku kuitenkin.
Koko spiel. Joo, no just tälleen, että nää saa kaikki aseet mukaan tästä, ne saat käyttää näitä myöhemmin sitten, että tässä ei, en mä tiedä, onko se rajoitus siitä, että kuinka paljon aseita sulla voi olla. Että se on erilaisia aseita, että sun ei tarvitse taistella miekalla, jos sä et halua. Vaan sit kun tulee Master Sword, niin kukaan ei halua taistella millään muulla kuin miekalla. Ja tää on justiin niinku näistä näintisistä RPGistä tälle, että täällä on tosi paljon ruokaa ympärille. Ja kun sä otat ruokaa, niin sä saat syödä sitä ja sit sä saat sit helttiä. Ja sitä voi ottaa mukaan siis silleen törkeen paljon ja tälleen. Se kerääminen on justiin läntisistä RPGiden tyyliin. Miks ne musiikki? Ei, Temple of Time! Temple of Time! Mä näin sen! Siin luki Temple of Time! Siin? Täällä on hajonnut Temple of Time! Vääkö hieno! Tää on hieno, kun on näitä samoja paikkoja, mutta tää on niinku just siin että aika on kulunut ja näin uudestaan näitä paikkoja tälleen. Niinku hajonnut nää ja tää Hyrule on niinku vähän niinku tuhoutuneet ja ne saa mennä uudestaan. Tää on vähän niinku Wind Wakerista, että kun Hyrule se vede alla. Mut tässä ei se oo vede alla, vaan tässä niinku hajonneessa Hyrulessa. Hohoho, voi vaan heittää ton noin. Mut se hajos näköjään, joo. Että ne saa eri aseita, mut ne voi hajoillakin ilmeisesti, jos niillä liikaa hakkailee. Et pitää kerätä sit uusia. Mitä? Hidastus kohtauksiin, nice! Hailian housut, noni. Nice! Se lisää defensejä, tässä näkyy just siinä defensetätit ja tolleen. Tää on 4 defensejä tälleen. Tässä lukee ne jätäksetätitkin itseasiassa siinä kai siinä aseen vieressä, jos sä käytät sen asetta. Tää on silleen aika nättiä. Mä en oikein uskalla sanoa vielä virallisesti mitään, mut nättiä, pakko sanoa sen verran. Tää on vaan niin siistiä, kun voi kiipeä kaikkia näille päälle ja tälleen. Tää on niin uusi, tää on niinku ihan uusi Zelda, tää on siis... Sitten mä oon sinänsäkin kaivannut, kun Zelda on totta kai kierrättänyt niitä vanhoja juttuja, koska miksi muokkaa jotain, mikä on toiminut ennenkin? Paitsi siis silleen pienesti tietysti, että toiset on kiinnostunut sitä pelistä ja ostaa se uudenkin pelin, koska jos on sama peli kuin viimeksi, niin eihän sit kukaan sitä uudestaan osta. Tän jotkut voi ostaa, mutta kuitenkin jos se on hyvä peli, mut... No oikeesti tää muokkaa ihan täysin tätä Zelda-pelisarjaa. Tää on niinku ihan uusi peli, mutta on silti pitää niitä vanhoja elementtejä, mitkä on tehnyt Zelda tähän asti niin loistaviksi. Ja minkä takia niistä on tykätty, niin vähänkö on siistiä tää näin. Mä oon tosi kiinnostunut kyllä tästä näin. Ei älä lopeta nytte! Tää oli niin hullun siistin näköinen kyllä. Tää on niinku Jopskien tekemä läntinen RPG-peli vähän niinku. Et sekoittaa niitä, kun mä tykkään molemmista siis. Esimerkiksi Skyrim on yksi niinku mun lempipeleissä kuitenkin. Niin vähän niinku, jos sä lisää Skyrimiin vielä noita Japski-elementtejä, tai niinku otat Japski-elementit ja laitat sen päälle vähän Skyrim-elementtejä vaikka ja tälleen. Niin pakko sit on tulla hyvä peli. Se yhdistää kaksi hyvää, niin ei voi tulla huonoa, kyllä te tiedätte tämän näin. Se on silleen vähän typerä, koska mä oon niin tykännyt noista Zeldan niistä pääteemoista, että aina kun sä meet Hyrule Fieldsiin, niin Hyrule Fieldsillä on oma teema. Ja se on aina ollut vähän samantyylinen, niin kuin jokaisessa pelissä, ja se on ollut ihan mahtavaa aina kuunnella niitä, miten ne on vähän muuttunut, ja mä oon tykännyt niistä biiseistä ihan sairaasti. Niin se on sinänsä ollut ihan niinku kiva sellainen, että siinä on ollut tollanen teema, että oli muuten sairaan siisti animaatio äsken. Niin se on ollut ihanaa, että siinä on ollut joku Hyrulein teema. Se on silleen typerä tässä joosta, ja tää tuntuu vähän hiljaiselta nyt. Et mä kaipaisin itseasiassa, ei tarvitsi tulla silleen, että se täysillä rupee tykittää niin kuin Twilight Princess esimerkiksi. Tuolla ei sen tarvi lähteä tykittämään täysillä, mutta niinku joku niinku sellainen taustamusiikki siihen, tiedättekö? Kun tää tuntuu vähän niinku sellaista niinku, menee vähän ehkä, en mä tiedä, mä oskon sanoa vielä mitään, mutta saattaa mennä vähän niinku fiilis tässä pelissä sillä, että jos tää on hiljaista koko ajan täällä, kun siellä on kuitenkin tunnettu ja niillä on, niissä peleissä on sairaan hyvät musiikit. Toi siis, vieläkin on toi Nintendo Treehouse Live, mutta toi oli se niinku se virallinen osa siitä. Niin tota noin, mut Nintendo täällä vielä siellä liveissa onkaan ilmeisesti esitetty jotain tällaisia vielä näitä amiibo. Niinku tässä on Wolflink amiibo, mikä mulla on sattu olemaan, kun mä hommasin ton toisen jutskan. Niin sillä on ilmeisesti jotain tekemistä tän pelin kaa. Tän Breath of the Wildin. Et mä en tiedä mitä tekee. Breath of the Wildissa amiibo-valinta. Saaks ton suden tohon? Minna ja susi siihen. Holy shit! Suden saa tähän mukaan!
Mitä helkkaria? Mä en todella kaudattu, että sä oot joku tollasen niinku lemmikin tähän, mikä voi tapella sun kai. Sillä on omat heltit ja tälleen. Hän Wolfling kan. Joo, toi, mikä toi voi, toi sude voi vaan laittaa ite hyökkäämään tonne noin vai? Ha, selvä. Tällästä. Tää peli näyttää ihan sairaan hyvältä vieläkin, kun näyttää uusia maisemia nytte. Holy shit, tää näyttää hyvältä. Siinä oli se traileri. Näin siis varmaan näytetty tossa siellä Nintendo Treehouse Livella, kun se on vieläkin siis live toi Nintendo Treehouse, mutta ne vaan pelailee siellä. Se ei oo niinku, näytti sen tärkeimmän osan jo ja niitä mä en tuu kattoo. Mutta täällä oli siis toinenkin traileri vielä tullu. Breath of the Wild Amiibo trailer. Onko tässä, mitä Amiiboja tästä pelistä on tulossa? Fanko on hieno Amiibo! Miksi pitää olla tollasen tollanen tuki tolla? Tulis muuten ihan, tai on muutenkin ihan sairaan hieno. Fanko on yksityiskohtainen Amiibo. Fanko on yksityiskohtainen. Pikkusen on siisti, mutta se on vaan typerä, kun siinä pitää olla toi jalusta. Tai sit kun tossa on toi jalusta, niin sit siinä pitää olla joku tollanen tuki, että toi pysyy pystyssä toinen. Niin sit tossa alhaalla näkyy sellainen kyllä tietää, mikä tässä niinku Luigi Amiibossa on. Siin Luigi Amiibossa on toi valkoinen tossa, niin toski on tollanen typerä. Ja tässäkin, mutta tää on kyllä aika hieno. Oi, että näyttää kauniilta. Mut sitä mä oon miettinyt, tuleekohan Linkille ollenkaan sitä vihreätä asua, koska näissä Amiiboissa siinä kaikilla on toi sininen asu. Ja toi sininen siis tottakai ei mitään, se on oikein hieno asu ja tälleen, mut se ikoninen vihreä asu, niin onks ne heittänyt sen nyt niinku seinästä, siis ikkunasta ulos vaan. Ettei oo tulossa sitä vihreitä hailijan jutskaa. Sitä, mikä se on, pukua. Tää jäbä! Mä ostan nää kaikki Amiibot kyllä. Yleensä mä en oo ostanut Amiiboja ja sen takia kyllä nyt huomattu, mulla on 2 Amiiboa. Mut nää on kyllä, tää peli näyttää niin hienolta ja kaikkea, että mulla on pakko ostaa nää kaikki Amiibot. Mä oon liian keräilijätyyppiä nykyään. En pysty olemaan ostamatta näitä Amiiboja, huhhuh. Pikkasenko hienoja. Mut joo, siinä varmaan taisi olla kaikki, mitä mä tuun näyttämään tästä. Näin ei varmaan enää julkaisi mitään uutta ja tälleen, kyllä nää kaikki on jo mennyt. Että Nintendolla, nimenomaan sitä mitä mä odotinkin, peli tulee näyttää sairaan hienolta, koska Zelda, ei tässä nyt voi mennä niinku pieleen. Ja ehkä tässä kyllä, jos tässä tulee vielä jotain uutta, niin mä voin tietysti kuvata senkin varmaan tähän näin vielä loppuun. Mutta tuonne Zelda, näytettiin uutta, näytti ihan sairaan hienolta, vähän erilainen kuin jopa mitä mä odotin. Mutta näyttää törkeä hienolta. Boksu, ihan niinku just mitä mä odotinkin, hieno boksu, totta kai menee paremmaksi vaan niinku grafiikat ja kaikki. Ja menee hienomman näköiseksi peliä ainakin. Siitä gameplaystä mä en osaa oikein sanoa siitä. Et onko se nyt parempi loppu lopussa, kun ei sit oo vielä hirveesti nähty uusia pokemoneja tai mitään. Mut joo, toi Zelda on vähän niinku, oikeesti toi on niinku tajunnan räjättävä peli taas vaihteeksi. Mä oon Zeldaa kaivannut. Skyward Swordin uusin Zelda, se tuli 2011 vuonna. Nyt on vaan tullut noita remakeja, vaan sen ne on uusia pelejä. Itse asiassa on väärä. Se on konsoli Zelda, mut tuli toi, mikä toi on? Link Between Worlds tuli. Ja tota Hyrule Warriorsia tai Hyrule Warriors Legendsia tai mikä se yksi vielä oli? Mulla oli joku mielessä. Joku Zelda peli. Niin toi Triforce Heroes, niitä mä lasken Zelda peleiksi ollenkaan. Ja ne remakeit, ne ei oo uusia pelejä. Et uusin Skyward Sword tuli 2011. Tässä niinku on odotettu Zeldaa vaikka kuin pitkään. Mä en onneksi pelannut kyllä niinku Zeldaa. Ne on, mä oon tutustunut vasta niinku pari vuotta sitten tohon pelisarjaan. Niin mä en oo ehkä joutunut ottaa niin kauan, mut huhhuh, mä venaan tota. Kiitti kaikille, jotka katto. Mä rupesin itse tossa kattoo vielä tota Nintendo Treehouse Livea tossa noin, kun ne menee niinku yksityiskohtaisemmin siihen peliä ja tälleen. Mutta siis näette sen perusidän, että se on selviytymistä. Tossa äsken oli tota selviytymistä ja tällaista, mitä siinä on. Et siinä pitää kerätä noita kaikkia niitä sieniä sieltä maasta ja kaikkia muita itsellisiä juttuja. Sitten pystyy paistamaan pannulla, että saa ruokaa ja kaikkea vastaavaa, niin saa helttiä. Ja sit tossa on sellainen mekaniikka kai, että jos sulle tulee vaikka liian kylmä esimerkiksi, niin sä alat menettää helttiä ja tälleen. Niin siihen sun pitää mennä joko lämpimän lähelle, niin kuin esimerkiksi jos siinä on tuulta palaa jossain, niin sä saat lämpöä sit tulesta. Tai sit sä voit vetää jotain juomia, sä voit saada jotain sellaisia potion juomatyylisiä, millä sä pystyt esimerkiksi selviin kylmästä jonkun tietyn aikamäärän, niin kuin tuossa oli joku 10 minuuttia, mikä on sairaan pitkään siis. Et se on vähän enemmän tuolla selviytymistyylinen, siis toi kuulosti taas siltä, että tää on joku hardcore selviytymispeli ja tälleen, mutta ei siis siinä on vaan sellaiset vähän selviytymismekaniikkoja, mutta se ei ollut se pääidea. Niinku et joo, näyttää hienolta toi peli. Mut päinä on se mitä mä näin Twitterit. Mä en usko, että tää nyt tulee olemaan mitään totta tai mitään, mut tos noin. Te näette toi mies mikä tossa noin oli. Niinku tiedätte siinä trailerissa.
Niin, se muistuttaa ihan sairaasti tota King of the Red Lionsia tai tota Hyrulein kuningasta Wind Wakerista, spoilerit teille. Mä tein sitten sen läpi, kun on kyllä nyt kaikki tiettyjä. Niin se muistuttaa ihan sairaasti tota tyyppiä. Kattokaa nyt sitä, siinä on niinku sama... Noniin, no, tota noin, en halua näyttää noita. Ei se nyt ole mitään, mä en saisi näyttää, mutta näin niin... Tää ihan sairaan samalta. Se on vaikea, kun mä enkin tajua, että miten mä liikuttelen tätä näin. Mut se on aika, siinä on niinku samoja kasvon piirteitä, että ollaan iso nenä ja samanvärinen iho ja tuolla on vähän valkoinen parta. Täällä toisella täällä vanhalla miehellä, mikä tässä näin on. Se justiin toi, mikä siinä eniten hämää, kun se ei sano sen nimeä, vaan se lukee vaan Old Man ton nimeksi. Ja tuolla on tuollaan pitkä valkoinen parta. Täällä King of the Red Lionsilla, tai Hyrulein kuninkaalla, niin täällä ei oo ehkä ihan niin pitkää partaa, mutta tää vaikuttaa muuten ihan samalta, kun ihoväri on niinku sama. Valkoiset noi parta ja tälle, ja niinku iso paksu nenä. Ja muutenkin tuolla näyttää ihan samalta, jos toi on oikeesti sama tyyppi, niin vähän kun tulee niinku mindblow, silleen pam. Seko on ihan täysiä. Ja se ties muutenkin jotain Hyrulein historiasta toi tyyppi toi. Koska se oli siellä siinä paikalla, missä se Hyrule alun perin perustettiin tai jotain. Mut joo, mä rupeen jatkamaan tuon kattomista, jos se nyt toimisi. Siinä tuli tässä sellainen pause, toimisi. Jos se taas jatkuisi, niin tuli sellainen pause, että nyt ne kertoo lisää jostain toisesta yksityiskohdasta. Mut joo. Joo, mä katsoin taas vähän lisää tota noin. Tossa noin tuli toi seuraava osio. Siinä näytettiin ensinnäkin, kun mä kiipesin tuonne korkealle vuoren päälle, niin mä tajusin, että ei herra jestas. Mä kuvittelin, että se mappi on iso. Mut se on oikeesti ihan sairaan iso. Siis siinä kestää varmaan vuosi kävellä sen toiseen päähän tätä mappia. Siis on niinku... niinku muissakin isoissa RPG-peleissä, niin se on kuviteltu, että niissä on iso mappi, niin... Tää on niinku ihan samaa. Tää ei oo niin vaan niinku että Nintendo, kun totta kai on tottunut siihen, että jos Nintendo on joku iso open world, niin se ei oo niin iso kuin jollain muilla peleillä. Mutta tää on ihan sairaan iso. Tää on niinku oikeesti ihan minkä tahansa pelin mittakaavalla käytännössä, niin tää on iso. No ehkä The Elder Scrolls Onlineissa taitaa olla ihan jumalaton mappi, se on ehkä vielä isompi totta kai, mut tää on niinku ihan tajuttoman iso. Sitten tää oikeesti tää vaihtelee tää ympäristö ihan sairaan hienosti. Tuolla on niinku toi kiipesi just tuollaisen lumihuippaselle vuorille. Se on kiva, kun se muuttuu se ympäristö siitä, että eka siellä on sellaista aurinkoissa ja jotain ruohoa kaunis. Siis yhtäkkiä tuollaisen lumihuippunen vuori ja tälleen. Ja siellä on kylmempiä, siinä niinku oikeesti pitää sopeutua siihen ympäristöön. Ja tuolla on erilaisia vaatteita esimerkiksi, mitkä varmaan lämmittää enemmän. Niin on sellaisia kykyjä, että jotkut kyvyt voi vähentää sitä kylmyyttä siellä, että sä pystyt selviämään siellä vuorilla, eikä sun lämpötila, tai siis ruumiin lämpötila tipulia alas, että sä alas menettää helttiä tälleen. Ihan sairaan hyvältä peliltä näyttää. Ja sit tossa on sellaisia ilmeisesti tyyli jotain shrineja, niin kun, minkä sun pitää päästä, se voi olla joku ensimmäiset tehtävät tossa pelissä tyyli. Et siellä ympärissä on sellaisia niinku alueita, minkä sun pitää mennä. Et kun sä laitat sen sun kortin, minkä tai sen Sheikah-jutskan, sen ihme laitteen, minkä sä lait siinä alussa, niin kun sä laitat sen siihen, niin se ovi aukee siinä. Sä meet siinä alussa, sä saat sieltä jonkun kyvyn. Esimerkiksi sen, että sä pystyt tekemään niitä jääpilareja siihen vedestä nousee ylös. Niin sit sulla tulee sellainen pusle etees, ja sit sä pääset sillä sen sellaisen munkin luo, joka on semmoinen, ui, mä olen super munkkityyppi. Ja tota noin, sä saat jonkun super kyky itemin, sä saat jotain kaikkea jännää täältä näin. Niin siellä on ensinnäkin ton alkutehtävä, mutta niistä shrineja on ilmeisesti monta, mä en oo ihan perillä vielä tästä, mikä tästä on sellainen kysymys. Mut hullu siis sitä näyttää, joo, ehkä mä teen vielä lisää sitten, kun tää jatkuu taas, niin katsotaan. Mut joo. Musta tuntuu, että mä teen näin tällaisia updateja jokaisen tällaisen osion jälkeen tässä näin. Mut joo, toi peli on ihan sairaan hienon näköinen. Mä tuun sanoa sen ihan jokaisessa kohtaa, mut toi on niinku oikeesti ihan varmasti mun useampari pelit on todennäköisesti. Mut toi siis, se mitä mä alun perin pelkäsin tossa noin, että kun Nintendo tekee nyt noin ison maailman tonne noin, niin tuleeko se tuntumaan autiolta? Kun tiettäkö, se on vaikea, niin Nintendo ensimmäinen tällä näin todellakin, niin kuin, ei mikään peli ole läheskään ollut näin iso. Tässä niin varmaan toi Demon, toi alue on niin kuin yhtä iso kuin mikä se Twilight Princessin alue oli siinä. Se Twilight Princess tuntuu autiolta, vaikka sekään ei olisi niin kuin iso. Se on niin kuin, sanotaan, että jos se on Twilight Princess alueen tollanen, niin tämä mappi on sellainen tällainen. Niin, miten ne on voinut saada se, okei, tässä on ollut monta vuotta tehdä tuota peliä, mutta siis, onko se silleen, että onko se peli autio? Se ei todennäköisesti tuu olemaan, siis kun siellä tulee niinku tässä demoversiossa, niinku mikä tässä näin on nytte, niin siellä ei oo esimerkiksi noita niinku kaupunkeja
mitään, tai mitään vastaavaa. Et siinä oikeassa pelissä totta kai tulee olemaan kaupunkia ja erilaisia vastustajia, eikä sille se tulee toistamaan niinku samaa kaavaa koko ajan jokaisessa paikassa. Totta kai nyt niinku saman tyylistä. Mutta siis se maasto tulee vaihtumaan tosi paljon, tosi radikaalisti. Ja sitten siellä tulee olemaan esimerkiksi kyliä, missä on paljon porukoita ja tälleen. Niin useampi kylä, kun sinne tulee vähän jotain sivutehtäviä, niin se peli tulee olemaan ihan taivaallisen hyvä oikeasti. Joo, tällainen update, että ei tule olemaan tyhjä mappi todennäköisesti, niin ainakin väittää. Obviously you run into some monsters that are just sort of wandering the environment, but they actually have their own little communities they'll gather.